Hyvä. Joka viinaa. Viina hyvä. Juostee korkki mulle tähän. Urpo! Punainen valo palaa. Apina, homma. Urpo! Mennä ostaa mulle korkki. Ei vittu, vittu. Käydään rankassa jostain. Joka viina on hyvä. Au. Makkeen, Huomattavan köyhä. Vedetään toinen kierros ja sitten käy ykkösellä vielä. Excuse me. Makke, Hello. Moi. Moi. Ja nää on mun penkkarit. Pekin painajaiset. Pekin painajaiset. Pekin painajat. Pekin Ei painajat. penkin painajat, vaan Pekin Pekin painajat. painajat.